No niin, tervetuloa sitten mukaan. Ottelu Tampereella Hakametsän hallissa on alkamassa. Historiallinen finaali. Erotuomari Antti Koskinen Suomen Turusta ja kaksi Suomen parasta joukkuetta. Tällä kaudella kaksi Suomen parasta joukkuetta ovat juuri aloittaneet taistelun kullasta ja hopeasta. Measures saa kiekon. Measures heittää ränniin. Ari Vuoren johtama kentälinen on Lukolta aloittanut tämän pelin. Heikkinen, Susi, kiekko on sudella. Laksola. Takaisin sudella. Hyvin maalin eteen. Ja nyt tulee sitten paha paikka. Kyllä. Siinä sitten. Siinä tämä harjoiteltu kuvio. Measures. Saa annettua kiekon Vuorelle. Vuori Heiskaselle. Mukana on siellä Esa Tommila. Kaksi yhtä vastaan tilanne Lukolla. Ja sieltä laukaus. Arto Heiskanen painaa. Lukolle 1-1 tasoituksen ajassa 13-14 ja raumalaiskatsomo on riemuissaan. Ja näin näytelmä Tampereella Hakametsän hallissa jatkuu. Ottelun toinen erä on alkaa. Teppo Numminen. Teppo Kalevin poika numero 3. Playoff-otteluissa kunnostautunut pelaaja. Viime vuoden sisupelaaja. Tulevaisuuden mies. Tulevaisuuden NHL-pelaaja, sanotaan näin. Ja heti tulee todella paha paikka. Myllys torjuu kahdesti. Hyvä jamo. Tommila karvaa kulmassa. Beland ei pääse kiekkoon. Tuomari oli siinä tiellä. Jutila menettää kiekon keskialueella. Ari Vuori karkaa yksin läpi Lukon alivoimatilanteessa ja tekee maalin! Lukko tekee alivoimalla 2-1 johtomaalin. Ja täällä on hurja huuto täällä Tampereen Hakametsässä. Beland ei pääse kiekkoon. Tuomari oli siinä tiellä. Jutila menettää kiekon keskialueella. Ari Vuori karkaa yksin läpi Lukon alivoimatilanteessa ja tekee maalin! Lukko tekee alivoimalla 2-1 johtomaalin. Ja täällä on hurja huuto täällä Tampereen Hakametsässä. Kares on tullut jäälle. Kares heittää. Ja nyt on 2-1 Lukolla. Villa ja Torkki. Mitä tekee Villa? Menee yksin. Ja tekeekö maalin? No ei tee. Ei tee. Lähellä on. Nyt on Hämäläisellä paikka. Hämäläisen mailasta kirpo. Nyt on Kareksella paikka. Mitä tekee Kares? Maalin ei. Kyllä! Ja palapadu! 16.49. Eurojoen poika tekee sitten se, mitä kaikki eurojokilaiset ja lapinjoki siihen päälle, mitä häneltä odottaa. Elikkä maalin täällä Hakametsän hallissa. Nyt katkeaa kyllä, sanoisin, Tapparan selkäranka. Toko taistelee edelleen tiukasti ja näin. Toivottavasti saadaan aloitus tuonne Tapparan päähän. Kiekko tulee kuitenkin peliin. Pelikatkoa ei saatu. Näin tulee Tappara. Kuusisto taklaa Järvisen. Kiekon saa Susi. Ja. Siellähän se sitten on. Erkki Lehtonen. 19.26. Myllys kuivaa naameria. Halukan pelaajat katsovat tuonne taululle, missä nuo sekunnit kyllä kuuluvat tamattoman hitaasti. 19.41. 19 sekuntia. 19 sekuntia. Eroittaa Rauman Lukon tämänvuotisten finaalien ensimmäisestä otteluvoitosta. Mikä olisi sen mukavampaa kuin lähteä täältä kotimatkalle. Oltaisiin otteluvoitoin 1-0 johdossa. Tämä kyllä on peli vielä kesken. Lukon pelaajat selvästi hermostuttavat. Tämä on Matti Keinosen taktiikka. Aloituksessa viivästytetään ja yritetään saada kaikki mehut. Tappara maali on tyhjänä. Jälleen kerran Matti Fors lähtee liikkeelle ennen kuin kiekko putoaa jäähän. Kyllä on sitten. On Tapparan pelaajien pinna varmasti kuumana tässä. Ja näin sitten päästään alkuun. Kiekko tulee taaksepäin. Ja Numminen. Ja Nummisen. Hyvä avaus. Ja nyt pääsee Lukko väliin. Ei kuitenkaan tarpeeksi. 10 sekuntia. Kiekko tulee kuin tuleekin selville vesille. No nyt minä uskallan sanoa, että raumalaiset tämän ottelun voittavat. Näin soi summeri täällä Hakametsän hallilla. Raumalaismailat nousevat kattoon. Meteli on valtava. Ja iloinen autokaravaani kyllä täältä Tampereelta on sinne kotiraumalle lähdössä. Ja taitaapa muutama auto ajaa tuohon Lasse Oksasen omistaman jäähovinkin pihaan. No eipä siinä mitään, kun kuljettaja sitten vaan. Kuljettaja tietää, mitä hänen on juotava. Todellakin 20.00. Lukee tuolla taululla. Tapparan alla on 2. ja Lukon alla on 3. Näin on mukava näissä tunnelmissa lähteä sitten ajelemaan, viettämään viikonloppua sinne kotiraumalle. Ja äijän suolahan me sitten Jannen kanssa palaamme ääniin.